Tervehdys rakkaat kanavani seuraajat, tervetuloa tämän ajankohtaisemman videokatsauksen pariin. Tänä aamuna aikaisin Suomen aikaa kello 6 Nintendo piti Japanissa esitelmän, ja sen esitelmän aiheena oli Nintendo Switch-konsoli. Tämä esittely toisaalta vastasi joihinkin kysymyksiin, mutta toisaalta se jätti myös paljon kysymyksiä ilmaan. Käydään tässä pätkässä vähän läpi, mitä mieltä mä oon tästä esityksestä ja mitä siinä kerrottiin, ihan niin kuin tätä sanottu tietoa mistään muualta. Koko hommahan lähti liikkeelle siitä, että kerrottiin nämä perustiedot, että milloin konsoli tulee ulos, ja sehän on 3. maaliskuuta 2017, eli jonkin verran aikaa menee siihen vielä, ennen kuin se nähdään tuolla meidän kauppojen hyllyillä. Hinta annettiin osviittaa, että se on jenkkidollarina 299, joten nythän on jo lähtenyt liikkeelle ennakkotilauksia, ja hinnat on keikkunut Suomessa 399 ja 379. Itse veikkaan, että se varmaan astui 349 tienoille toi hinta. Tämä hinta on toki korkeampi kuin mitä mä odotin. Ennakkospekulaatiot siitä, että tämä pitäisi olla edullinen, että se pystyisi saamaan jalansia konsolimarkkinoilla, ne nyt musertui, koska niin tämä kyllä muodostuu aika hintavaksi konsoliksi näin Suomen maalla. Liian kallis? Ei varmaakaan, mutta tässä tietysti tulee asioita, mitkä vähän voi haittaa tätä hintaa. Että, no joo, menneisyydessä 3DS-kokin hinnan muutoksia, sitten tuli menestys. Mä en maalaa mitään piruja tässä vaiheessa seinälle tästä asiasta, koska niitä on tietysti vasta ihan vain ennakkoa. Muuta, mitä sieltä tuli sitten, paljastuksia oli, että niin Nintendo valitettavasti lähtee nyt tämän maksullisen nettipelin maailmaan. Tämä on ikävä yllätys, ehkä kuitenkin odotettua, koska näin se vaan menee konsolilla tässä vaiheessa. Switchillä kuitenkin julkaisusta aina tuonne syyskuun lähtien pystyy käyttämään ilmaiseksi tätä nettiominaisuutta, ja sen jälkeen sitten lähtee käyntiin Nintendon oma verkkomaksusysteemi. Minkä hintainen se on, sitä ei tiedetä tässä vaiheessa. Lisätietoa tulee osasta myöhemmin. Kuitenkin on käynyt ilmi jo, että niin bonuksena tästä maksamisesta saa pelattavakseen kuukaudeksi yhden NES ja yhden SNES-pelin. Pystyykö tällaisella kamppailemaan PlayStation 4 ja Xbox Onein pelitarjontaa vastaan? Ei siltä vaikuta tässä vaiheessa, mutta katsotaan, mitä sieltä on tulossa vielä. Nintendo Switch on hyvän asian taas sitten tasapainottamaan, että niin aluerajoitukset poistuu. Ja se on iloinen asia, koska tämä mahdollistaa halvempien pelien metsästyksen rapakon takaa. Nintendo on sitten jonkinlaisen myönnytyksen, että ehkä vanha jäärä rupeaa pikkuhiljaa nöyrtymään trendien kanssa. Ja tämä oli yksi niistä positiivisimmista asioista, mitä tässä kerrottiin tästä konsolista. Itse laitteen, eli tämän gamepadin peliaika oli myös sitä, että se vaihtelee pelistä riippuen. Eli se on noin 2,5–6,5 tuntia muistaakseni. Eli jos on joku tehokkaampi peli, joka vaatii enemmän pöhinää, niin sitten voi joutua pelaamaan vähemmän aikaa, mutta paketin mukana tulee kyllä mielestäni USB-laturi tälle padille, että sitä voi latailla, ja sillä voi myös pelata samalla, kun sitä latailee. Sitten kerrottiin muita speksejä, mutta sitten kerrottiin myös näistä Joy-Coneista, eli nämä Joy-Conit on nämä kaksi pientä ohjainta, jotka löytyy sieltä gamepadin molemmin puolin, jotka on siis liitettynä siihen telakkaan, kun sä pelaat kotona sillä laitteella. Nintendo on selvästi näistä hyvinkin ylpeä. Niitä esiteltiin pitkään ja hartaasti, ja toki ne sisältää ominaisuuksia, jotka on varsinkin aika huikeaa teknologiaa. Pystyykö kaikki pelit tätä hyväksi käyttämään tätä teknologiaa, mitä ne Joy-Conit tarjoaa? Sitä mä en tiedä. Mutta että niin tekee kyllä testaamisen mielenkiintoiseksi, ja mä innolla odotan sitä, mä pääsen kokeilemaan sitä, että tuntuuko se oikeasti siltä lasilta, että siellä on jääpaloja, kun sitä heiluttelee kädessä, koska siinä oli tämä HD Rumble-ominaisuus, joka kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. Tätä Joy-Conin koko
on kyllä edelleen huolenaihe mulla. Mutta että niin tässä näyttiin, että niin, kun saat sen, otat sen Joy-Conin irti ja siihen liittää tällaisen rannennauhan, eli wristbandin, eli vähän niin kuin Nintendo Wii Motessa oli, niin, niin siinä tulee sellainen lisäkikkura palikka vielä, joka tekee sitä ehkä vähän isomman, mutta ainakin niitä L- ja R-nappeja helpottaa niiden käsittelyä, kun on tämä wristbandi siinä päällä. Mikä on, aiheuttaa jonkin verran ilon kilehdyksiä. Näytti myös sen sieltä, että kun niitä Joy-Con käytetään, niitä voi käyttää sille molemmissa kädessä yksi pelaaja. Eli tuntuu vähän siltä, että Nintendo palaa Wiihin, että tulee sellaista heiluttelumeininkiä. Heiluttelumeininkiä kyllä näytti olevan tarjolla, koska sitten nähtiin jo ensimmäisiä pelijulkistuksia. Ensimmäinen pelijulkistus on tämä One Two Switch-niminen peli, joka on minipelikokoelma, joka on varmaankin suunnattu esittelemään nimenomaan näiden Joy-Conien toimivuutta. Siellä oli kaikennäköistä villilänsi, kuka painaa nappia nopeiten, lypsämismeininkiä ja sellainen party-peli, jota varmasti ilolla tulee esittelemään kavereille, jos on kavereita, jotka on kiinnostunut pelaamisesta, mutta onko sillä pidempää hurmaamistaitoa, en tiedä. Tämä on sellainen peli, jonka olisi toivonut olevan niin sanottu back-in game, että tässä olisi ollut laitteen mukana, eli se olisi ollut niin kuin Nintendo Switchin Wii Sportsi. Mutta tämä nyt ei näytä olevan homman nimi ollenkaan. One Two Switch on kuitenkin yksi niistä harvoista julkaisutitteleistä, mitä mainittiin tässä tilaisuudessa. Toinen Joy-Con ja mukavalla tavalla käyttävä peli näytettiin seuraavaksi, se oli ARMS-nimeä kantava peli. Tämä nyrkkeilypeli muistuttaa tavallaan Wii Sportsin boxingia. Mutta se on kuitenkin täysin erilainen, siinä on tällainen vieteri kädet. Vaikka se idea näyttääkö olevan sellainen one trick pony, niin siihen näyttää olevan tietynlaista charmia mun mielestä siinä pelissä. Se näytti mun mielestä hauskalta. Netti taisi dumata sen pelin aika suurelta käsiltään, mutta niin kun mä katsoin sitä demoa ja traileria ja mitä ne siinä teki, niin mä olin sieltä, että niin toi näyttää hauskalta. Että mun mielestä olisi ollut hauska mennä nettiin pelata tuota peliä. Mutta se sanoi, että nettipeli ei kuulosti siltä, että se ei olisi heti mukana tässä ARMS-pelissä kuitenkaan. Okei, seuraava pelisesittelyjä oli sitten, tuli Splatoon 2. Splatoon on mulle tutumpi peli, mutta ei niin tuttu, että mä olisin voinut innostua tästä presentaatiosta. Mikä Splatoon 2 sai. Splatoon 2 ilmestyi vasta kesällä 2017 ja sisältää uusia kenttiä, uusia aseita, joista varmasti Splatoon-fanit tykkää. Splatoonilla on faneja, jengi dikkaa sit tosi paljon. Mun mielestä mä sain sellaisen kuvan, että tässä Switch-versiossa, vaikka sanottiin kyllä, että voi edelleen käyttää sitä sellaista sitä tähtäysohjausta, mitä käytettiin Wii Ulla Gamepadin kanssa, niin näytti enemmän, että pääosassa on se ihan Pro Controller-ohjaus siinä. Ja sanovat, että Splatoonia tullaan päivittämään kyllä innokkaasti ja sisältää myös in-game eventtejä, joka on tietysti erittäin hyvä tuollaiselle pelille, koska se pitää pelaajat koukussa, kun on jatkuvasti uusia tapahtumia, joihin pitää osallistua. Mä en mene tuohon kohtaan vielä, vaan kerron, että niin tosi paljon nähtiin roolipelimeininkiä. Siellä mainittiin Xenoblade Chronicles, toki näyttää kauniilta, mutta mulla ei sen enempää mielipidettä ole siitä pelistä. Se näytti tosi kauniilta. Fire Emblem Warriors, Dragon Quest 10-11, Dragon Quest Heroes 1 ja 2. Semmoinen peli kuin Project Octopath nimeä kantava lyhyt teaseri nähtiin, ja se oli ehkä mun mielestä mielenkiintoisimman näköinen peli. Periaatteessa tutun näköinen RPG-peli niin kuin 2D-maailmassa, mutta siinä oli joku omituinen charmi ja se näytti tosi hienolta ja se jätti sen mystisen fiiliksen, joten Project Octopath on mun odotuslistalla tällä hetkellä. Third party supportia kehuttiin kovasti ja sanottiin myös, että niin 80 peliä on tällä hetkellä kehitteillä. Sega kävi lavasanomassa jotain, mutta ei näyttänyt mitään. Skyrim tulee, se vahvistettiin. Suda 51 sanomassa kävi sanomassa jotain ja silloin tulkki rupesi hyvisemään. Mä en ihan panikissa jotain muuta. EA kävi kertomassa, että FIFA on kova juttu ja se on tulossa myös Nintendo Switchille, mutta siinäpä se. Totta kai tästä tilaisuudessa jätettiin paljon kertomatta. Näytettiin kuitenkin ne kaksi tosi hyvää juttua ja mennään niistä ensimmäiseen. Eli odotus on ohi ja me saadaan nähdä vihdoinkin kunnon 3D Mario jälleen kerran. Super Mario Odyssey nimeä kantava peli näytti trailerin, joka
näytti, siis nyt kun sitä kelaa, se näytti ihan helvetin upealta. Aivan mahtavalta meiningiltä näytti. Mutta nyt on käynyt niin, että koska se traileri aloitettiin tällaisella Donk City-paikalla, eli se oli moderni, siis se oli tällainen niin kuin meidän kaupunki, ja siellä käveli ihmisiä. Ja tämä traileri teki sen virheen, että se aloitti sen sillä. Jengi meni sekaisin siitä. Ne ei tajunnut, niin kuin että mitä se tarkoittaa, kun Mario kävelee oikeiden ihmisten keskuudessa tällaisessa New York-maisessa kaupungissa. Totta kai itsellekin tuli ihan ekana mieleen se Sonic Adventures vai Sonic 2006, mikä se oli epäonnistunut homma, että Sonic seikkaili oikeiden ihmisten kanssa. Se vaan näyttää väärältä. Mä en tiedä, miten tämä tullaan selittämään. Kenties se ei kuitenkaan ole oikea kaupunki, koska siinä Trident pätkissä oli selkeitä viitteitä siihen, että niin Donkey Kong kaupunki on kyseessä. Siellä oli rakennelmia, jotka näytti alkuperäisen Donkey Kongin construction siteilta ja tällaisilta. Ja siellä oli myös viittauksia muualle Donkey Kongiin. Kenties siinä levelissä on Donkey Kong pomona. Mä en tiedä, mutta se jätti paljon arvuuteltavaa, että mitä se on. Tosiaan jengi on sekaantunut, että niin, siinä sanottiin, että niin, tämä on ensimmäinen niin sanottu Sandbox Mario sitten Super Mario Sunshine, eli hyvää on tulossa, mutta jengi rupesi yhtäkkiä luulemaan, että tämä New York City-mäinen Donk City-kaupunki oli sitten se hubimaailma, josta mennään, mutta näin ei todellakaan ole, vaan tässä oli selkeästi, että niin Mario matkustaa paikasta toiseen tällaisen silinterihatun sisällä, ja totta kai, kun ei ota niitä ihmisiä lukuun siinä Mario-trailerissa, niin se hyppely siellä näytti tosi, tosi, tosi makealta. Ja se kaikki muutkin maailmat, mitä nähtiin tässä trailerissa liittyen tähän uuteen Marioon, se näytti tosi, tosi, tosi makealta. Musiikki kuulosti aika paljon galaksimaiselta. Ja kaikki oli mun mielestä tosi hienoa. Mario liikkui ennen näkemättömän sulavasti ja sillä oli hienoja uusia liikkeitä. Ja se käytti tätä hattuaan, joka osoitti oikeasti tästä trailerin lopussa, näytti, että se on joku älyhattu. Eli sitten tuli joku companion meininki. Toivottavasti se ei ole yhtä ärsyttävä kuin Flood oli Sunshineissa. Siellä näkyy, että Mario ratsasti jollain leijonan tapaisella otuksella. Ja siis se näytti tosi hauskalta ja käytännössä. No mä tiedän, että mä tuun hankkimaan Nintendo Switchin, mutta kun mä näin sen trailerin, mulla tuli viestintä, niin ton takia mä haluan Nintendo Switchin. Se vahvisti vaan sitä. Odotan erittäin innokkaan, että pääsen Mario Odysseyta pelaamaan ja katsomaan, mitä se tarjoaa vanhalle Mario-fanille. Tilaisuuden päätti traileri, jota pantattiin. Paljon on ollut huhuja liikkeelle siitä, että niin Breath of the Wild Zelda ei ehtisi launch titleiksi. Ai niin, Mariosta. Mario valitettavasti, niin. Se oli se huono juttu, siis niin paljon kuin se Mario-traileri nosti fiiliksiä, niin ne fiilikset sitten katosi, koska sanottiin, että se ilmestyy vasta joulusesonkiin 2017. Eli Mario ei todellakaan ole launch title, mitä huhut kertoivat. Huhut on kivoja, ne vie odotukset ihan uusille tasolle, mutta tämä tuntui kovalta iskulta. Ja tämä tuntui pahalta mulle. Eli Nintendo Switch ilmestyy, mutta Mario ei ole launch titleina, joka olisi pitänyt olla tämmöinen 3D Mario jo Wii U-lakin launch titleina. Mutta se on kuitenkin tulossa ja se näyttää upealta, joten hyvää kannattaa odottaa ja ehkä siihen launchiin sitten myös niitä ihmishahmoja saadaan paremman näköiseksi toivottavasti. Mutta sitten tosiaan se isoin traileri, mikä säästin siinä loppuun. Eli no mä en ole traileri-ihminen millään tavalla hirveästi. Mä en tykkää niitä katsoa, koska mä en tykkää katsoa cutscene kuvaa, jota on laitettu sinfoniaorkesterin tahtiin, joka ei näytä pelimateriaalia juuri ollenkaan ja miltä sitä näyttää. Zelda The Breath of the Wildin traileri on kyllä aivan helvetin upea traileri. Se nostatti tunteita, siinä oli tosi koskettavaa meininkiä jo tässä vaiheessa. Se näytti eeppiseltä, siis kun mä inhoin sitä sanaa tanoa eeppinen, mutta tämä vaikutti eeppiseltä trailerilta, se näytti huikealta seikkailulta, mikä on luvassa. Breath of the Wildin tämä traileri tulee myymään Nintendo Switchia, koska Breath of the Wild tulee julkaisupäivänä myyntiin. Ihmisille Nintendo Switch tulee olemaan ekan kuukauden ajan 400 euron Zelda-pelikone. Se kuulostaa aika hurjalta, ja mutta näin varmasti tulee tapahtumaan. Jos mä itse käyn hankkin sen launch-päivänä tai sitten hankin heti julkaisussa, niin tai lähellä julkaisua, niin kyllä mä sen Zelda sieltä nappaan ehdottomasti mukaan. Mitä muuta mä otan? No sitä mä en tiedä. Ja se onkin se fiilis, joka nyt jäi tästä tilaisuudesta, että
vaikka se päätettiin näin hienoon tunnelmaan, niin koko tilaisuuden aikana saatiin ehkä kuva siitä, että launch-titleja ja Nintendo Switchille on 2 tai 3. Se ei tietenkään ei pidä paikkaansa. Niitä tulee olemaan muita ja lähipäivinä varmasti tulee näkemään lisää pelijulkistuksia, porttauksia viime konsolisukupolven tai viime tai nykyisten konsolien toisista peleistä tullaan näkemään tällä konsolilla varmasti launch-päivänä, mutta mä en ole ihan hirveän niin kuin tietoinen, että siis mä näin siinä lopussa tuli sellainen trailerikooste vielä niin kuin lyhyitä pätkiä, mä katsoin, että uusi Rayman, mutta ilmeisesti se on vaan Rayman Legendsin porttaus Switchille, joka on todella iso pettymys. Mä en tiedä, mitä muita third party porttauksia tulee näkemään tässä nopeasti, mutta kai siellä jotain on, ja mä toivon, että niitä erittäin pian ruvetaan kertomaan, että niin ihmiset ei rupea liikaa tuomitsemaan Switchin launch lineuppia. Tilaisuuden jälkeen kuitenkin Nintendo Virallisille sivulle tuli myös trailereita katsottavaksi, joita ei näytetty tässä tilaisuudessa, ja yksi merkittävimmistä niistä oli Mario Kart 8 Deluxen traileri, eli Mario Kartin portataan Switchille uusin radoin, tai itse sitä en vielä tiedä, mutta trailer näytti sen, että niin battle-areenat on todellakin tullut takaisin, miten huhuttiinkin. Ja mä en sitä battle-modia Mario Kartissa hirveästi pelaa, mutta kun otan sen trailerin, mä oon sillä, että niin mä haluan mennä pelaamaan tätä battle-modia, se näyttää tosi hauskalta, hienosti myyty. Uusia power-appoja näkyi, tai siis vanhoja tuttuja power-appeja. Ja niitä pari uutta hahmoa siellä näkyi. Eli musta tuntuu, että Mario Kart 8 Deluxe on siis yksi paketti, jossa on kaikki DLC:t mukana, plus sitten uudet battle modet, uudet hahmot, joka on hyvä juttu. Toivottavasti se ei ole ihan täysihintainen peli, mutta kyllä mä sen hankin. Ehdottomasti hankin, koska Mario Kart 8 on yksi konsolisukupolven parhaita pelejä, mitä on nähty, ja se on rajaton määrä hauskaa. Sen lisäksi sitten Puyo Puyo Tetris, eli tykätty puzzle-peli, on tulossa Switchille, mutta myös muillekin alustoille. Super Bombermania luvattiin, ja Sonic Maniasta nähtiin pätkää, ja se näytti hauskalta, ja siinä on jotain, mitä odottaa. Sitten vielä lisää, mitä poimin netistä vähän tässä ennen kuin rupesin tekemään videota, on, että niin ikäviä uutisia on se, että niin kuulemma ei ole tosiaan mitään bundleja tulossa launchpäivänä myyntiin, eli ei myydä pelin kanssa. Se on huono juttu. Joo, eli nettikommunikaatio-ominaisuus on sitten taas sellainen, joka on vähän ikävä ratkaisu myös. Eli Nintendo Switch-konsoli ei ilmeisesti sisällä minkäänlaista keskustelukanavaa, mikä on tosi outoa, koska oli ihan Wii U:llakin sellaisia. Vaan niin, tämä kommunikaatio, jos sä oot niin puhella kavereiden kanssa, sä joudut sun älylaitteeseen lataamaan apin, jonka kautta sä pystyt kutsumaan kavereita pelaamaan, jonka kanssa pystyt sitten puhumaan niitä kavereille. Jengihän netissä on jo saman tietää niin, mutta mullahan on jo se laite, ja se on Skype, ja tämä pitää paikkansa, mutta ilmeisesti tämä Nintendo Systemiin on pakko pitää sisällä jotain muitakin ominaisuuksia, että ne pystyy oikeuttamaan sen olemassaolon, ja sen, että tämä netti, normaali nettiominaisuus, mitä löytyy muista konsoleista, oikeutetaan, että se tehdään tällä tavalla. Eli tämä just niin tarkoittaa sitä, että monia kysymyksiä jäi ilmaan tästä. Paljon on Nintendolla vastattavaa ennen julkaisua, ja tekniikkanörtit ei saanut yhtään mitään irteistä presentaatiosta. Siellä ei kerrottu mitään speksejä tästä laitteesta. Eli teraflopit jäi nyt tietämättä, eikä ole mitään tietoa, mikä teho se on ja mikä on resoluutio laitteella ja mitään sellaista. Eli näitä tietoja kaivataan kipeästi ennen kuin moni tekee ostopäätöksensä. Ne ei ole pieniä asioita ollenkaan. Itsekin mä olisin halunnut nähdä, että niitä numerot olisi näkynyt ruudulla, mutta vaikka mä en sitä mitään ymmärräkään, mutta ne on vaan oleellinen osa aina kun esitellään uutta laitetta. Eli loppujen lopuksi Nintendo Switchin presentaatio oli ihan jees. Siellä oli hyvää, mutta siellä oli puutteita myös. Olenko mä innostunut laitteesta? Kyllä olen, mutta olenko mä samalla vähän varuillani? Ehdottomasti. Mahdollisesti Nintendo Switchistä mukavaa lisämateriaalia tulossa muutenkin tälle kanavalle, joten pysykää hollilla. Mutta mitä mieltä te olitte Nintendo Switch-esitelmästä? Aiheuttaako ostoinnostusta vai mikä on fiilis tämän jälkeen, kun se on nyt nähty? Kertokaa se mulle kommenteissa tai kasvokkaan, jos tuutte kaupungilla juttelemaan. Yes, mä aloitan nyt perjantaina viettoa. Mulla on tässä lasissa, valkoviinilasissa punaviinia. Ja mä aion pelata Bioshock Remasteredia. Hyvä fiilis.
rakkaat katsojat, kiitos kun katsoitte. Minä rakastan teitä. Nähdään tiistain uuden videon merkeissä. Moikka!